Terve, täällä on Sari ja mä teen nyt ensimmäistä kertaa videon suomen kielellä. Ja se syy on tietenkin se, että mä oon löytänyt suomenkielisiä leimaisimia nettikaupasta nimeltään Vilda Stamps. Niillähän on monta erilaista ja mä ajattelin, nyt mä aloitan tällä iloista joulua tähti-leimaisilmella. Toivottavasti tuo suomenkielinen musiikki ei nyt piisaa liian kovaa siellä, koska mä haluaisin kuitenkin, että saada tätä suomalaista fiilistä vähän tähän videoon. No, aloitetaan kuitenkin. Mä oon nyt niinku suunnitellut tehdä tämmösen, sanotaan vaikka distress, semmosen niinku vanhanaikaisen fiiliksen tähän korttiin. Ja mä niinku ruukaan aloittaa laittamalla tätä Antique Linen Distress-väriä. Ja sehän on se Tim Holtz, joka tekee nämä värit ja silleen, että hän tekee sen tietenkin myös Rangerin kanssa. Se on semmonen yhtye Amerikassa, joka tekee näitä tuotteita. Mä aloitan siis laittamalla Antique Linen pohjaan ja sitten mä niinku alan rypistämään tätä korttia, jotta se tulisi niinku vähän korotetuksi joistakin paikoista ja silleen, että tulee sitten mahtava näkö, kun mä jatkan ihan kohta pian. Ottakaa vaan. Tämä rypistäminen on nyt aika kovaa, koska tämä paperikin on aika kova. Se on 300 grammanen vesivärityspaperi. Minä pyydän nyt etukäteen jo anteeksi siitä, että mun kaikki nämä suomalaiset sanat eivät varmaan suju. No nyt mä käytän kuitenkin tätä Scattered Straw-väriä. Ja mä vedän sitä niinku ihan tällä tavalla vaan ylläpäin parisen kertaa. Ja sitten mä jatkan vielä Vintage Photo-värillä. Ja tää on oikeastaan minun lempivärini. Koska se on niin mahtavan, niinku semmonen lämpimä ja mahtava ruskea väri. Mä levitän sitä tuolla tavalla vain. Ja sitten mä tuun ruiskuttamaan vähän vettä tämän Mini-Misterin kanssa. Se voi olla, että siinä on ehkä pari pisaraa sitä Perfect Pearls pulveria kans joukossa, mutta antakaa olla. Nyt kun mä tuun laittamaan tätä vettä tähän päälle, niin näette heti, että värit alkavat vuotamaan. Ja siinähän oikeastaan se tarkoitus onkin. Ja nyt mulla on tämmönen pikkuinen silitysrauta valmiina ja mä tuun niinku silittämään tämän sekä kuivaksi että sileäksi. Ja samalla mä tuun saamaan sitten semmoisen niinku marmorimaisen taustan tai pohjan. Että tällä tavalla sitä saa helpolla vähän semmoisen vanhanaikaisen ulkonäön ja minusta se on aika mukava tekniikka, kun nyt on niinku oppinut tekemään sen. Ja mä teen tätä melkein ihan niinku joka ikisessä projektissa. No mä laitan nyt tämän silitysraudan kiinni ja paperin sivulle, koska mä oon jo niinku valmistanut tätä paperia jo. Tästä näette kans myös, mitä mä oon suunnitellut laittaa mukaan, mutta aloitetaan paljon ihan niinku rauhallisesti. Mä pyyhin tätä pohjaa vähän, kun tästä tulee nyt vähän märäksi ja kuumaksi. Jos mä vaikka vielä kääntäisin tämän pois ja otan tuon laudan pois tuosta kanssa, niin saamme ehkä vähän paremman taustakuvan. No niin, tässä on kuitenkin se paperi, mitä mä etukäteen olen tehnyt. Näette myös, että mä oon käyttänyt sitä vintage-fotoa sekä myös walnut stain-väriä näihin reunoihin. Ja mä tein sillä tavalla myös, että mä laitoin vähän leimaisimia tänne taaksepäin. Ja tämä on nyt se Inkidon leimaisin nimeltään Splash. Ja se on minusta aika mukava, kun se antaa semmoisen niin vähän vanhanaikaisen fiiliksen siihen kuvaan. Ja no, kuitenkin mä tykkään siitä käyttää aika paljon. No, tämmönen nyt on tämä. Ja tämä kortti mittaa suurin piirtein 12 x 12 senttiä, eli 12 x 24. Ja sitten mä niin taitan sen kerran keskeltä siitä. Ja sitten mä oon tehnyt vaan tällä tavalla, että mulla on niin iso pensseli. Ja mä sitten pyöritin tätä niin ihan tästä vaan, että saisin tämän paperin menemään vähän ylöspäin. Tämä paperikin myös on sitä 300 gramman paperia, eli sekin on vähän niinku kova ja hankala, mutta antakoon olla, kun mä kuitenkin tykkään tehdä työtä sen kanssa, kun se ottaa nämä distressivärit niin mukavasti mukaan sillä tavalla. No niin, mennäänpäs nyt. Ja mulla on tämmönen iso teippikone, jota mä käytän ihan niinku ikiä joka päivä. Se on minun mahtava työväline, että mä en voi ilman sitä olla. Tuli ihan hankalasti, jos joutuu jonnekin paikkaan, missä ei ole tuommoista teippipistoolia. No, mä tuun nyt laittamaan niinku tämän ihan tähän paperin keskelle, tai kortin keskelle oikeastaan voi sanoa. Ja suurin piirtein tähän tulee niinku puolisenttisen reuna. Voi olla, että se nyt ei tule ihan keskelle. Ja nämä reunat saa nyt olla vähän löpsöllään tolleen. Ja sitten tämä
leimaisin tässä. Mä ensiksi aloitin värittämällä paperia, ihan samanlaista paperia Fired Brick välillä, vai oliko se Barn Door? Muistaakseni se oli se Barn Door, koska mä halusin oikein tämmöisen punaisen värin tähän. Ja mä oon sitten laittanut tämmöistä tuplateippiä, jos sanotaan niin. Siinä on se liimapohja molemmilla puolilla, eli se antaa vähän korotusta ja myös liimaa niin kuin ihan hyvin. Ja mä laitan sitten tämän keskelle, ja siinähän niin kuin lukee Iloista joulua eri fontti. En mä tiedä mikä se fontti voisi olla suomeksi. Eli semmonen erilaisia kirjoitustyylejä. Ja sitten mulla on tämmönen pikkunen tonttu, hupsakka tonttu tässä. Tämäkin on Inkidon leimaisin nimeltään Liitteen Nissa. Ja sen varmaan löytää sieltä. Pitäisi varmaan laittaa tuommoinen pikkuinen pala tuohon vielä. Ootappas, mihin sä nämä saksat joutuu. Aina sama juttu, kun mä hosun tällä tavalla. No, mä oon tämmönen, ei sille mitään voi. Pikkuinen teipin pala tuohon vaan. Ja sitten mä tuun näyttämään kans tämmöisen mahtavan tuotteen, mitä mä oon tähän laittanut. Tässä on semmonen Snow Marker. Se on semmonen kynä, minkä mä ostin ihan niin kuin Amerikasta, tuli tänne kauppaan. Ja se nimeltä on niin kuin Snow Marker, ja sillä voi niin kuin korostaa tai no laittaa niin kuin koristeeksi sekä paperille että kankaalle. Sitä päätetään ensiksi niin kuin en mä nyt tiedä näitä sanaa ollenkaan. Pitää kuitenkin ravistaa tuolla tavalla, ja sitten sen jälkeen niin kuin ennen kuin alkaa käyttää sitä, niin mä aina ruukkaan laittaa vähän tämmöistä niin kuin jollekin semmoiselle roskapaperilla oikeastaan, jos sanotaan niin. Eli mä työnnän ensin, että mä näen, että se väri alkaa juoksemaan. Ja varsinkin jos on ollut nyt ylösalas ollut, niin se voi kestää vähän. Mä en nyt ymmärrä, että nyt se alkoi juoksemaan siinä. Eli mieluummin annat sen juosta roskapaperille ennen kuin sä alat töhnäämään tuohon leimaisimeen. Koska silloin voi olla se vaara, että siihen tulee liikaa ja sitten se valuu yli ja kaikkea tämmöistä. Se on kuitenkin aika hauska kynä, jota voi käyttää ihan mihin tahansa, vaan vaikka jos haluat tehdä niin popcornia tai jotakin semmoista. Stamper Bumper, vai mikä sen nimi nyt olikaan, suomalainen tyttö, joka kysyi multa, että eiköhän sitä voisi niinku käyttää niinku semmoisena vaahtosokerina tai vaikka popcornin näköisenä. Kyllä kai varmaan voisikin. Tässä on nyt esimerkki suomalaiselle kortille. En tiedä mitä mieltä olette, sanokaa vain. Ja mä sanon hei.